Onko hinauspalvelu Oili Jalonen Oy tämän öisen naapureita piinaavan metelin takana Soralike Lehtovaaran ympäristölupa-alueella? Tästä puhutaan tällä videolla. Tervetuloa videon pariin. Tämä on Soraini-kanava ja mä olen Hannu Heino. Kyllä, näin on nyt käynyt, että on aika paljon selvinnyt tätä taustaa vähän, että mistä nämä ihmiset tulevat ja laitteet, mitä täällä rakennellaan ja viritellään, eli mopoja, mopoautoja, tavallisia autoja ja kilpa-autoja, ja niitä sitten kierrätetään siellä viikonloppuisin aamuyöstä ja muuta, ja tämän lisäksi sitten näiden ihmisten omassa kulkuvälineessä poppi soi täysillä. Ja nyt tästä on selvinnyt aika monta asiaa ja mun oma mielipide kallistuu sille kannalle, että kyllä tämä Lehtovaaran perheen rinnalla tässä tätä yömökää kannustava toinen taho on nimenomaan Oili Jalonen Oy. Ja siellä erityisesti muutama johtohenkilö, varsinkin yksi heistä. Ja nyt siis tämä on aika huolestuttava juttu. Tämä on todella huolestuttava juttu. Ensinnäkin nämä henkilöt, jotka on tällaisessa firmassa töissä, mikä mainostaa, että he on vastuullinen, kannattaa ympäristöarvoja, kierrätystä ja muuta. Sitten he kuitenkin ohjeistaa ihmisiä, läheisiään ennen kaikkea, tämmöiseen öiseen meluun ja piittaamattomuuteen naapureista ja muista. Tämä on todella törkeätä touhua. Ja tämä Oili Jalonen siis liittyy aika paljonkin kaiken näköiseen tuommoiseen moottoriurheiluun, mikä on sinänsä erittäin luonnollista, koska kysymys on tämmöisestä hinaus ja muu firmasta, jolle se on helppoa. Ja Oili Jalosen nämä autot ovat siis usein, esimerkiksi sunnuntaipäivällä, milloin useimmin heitä näkee, niin luvan vastaisiin aikoihin he ovat tuoneet näitä kilpa-autoja sinne Soralike Lehtovaara-alueelle hallin viereen ja niin pois päin. Eli tässä on erittäin vahva tausta tässä hommassa. He opastaa ja kertoo ympäristöarvoistaan, mutta yrityksen korkein johto kuitenkin on sitä mieltä, että tämmöiset lainvastaiset yömökkäämiset on täysin sallittuja. Ne ei edes liity ympäristölupaan mitenkään, niin toimiiko Oili Jalonen Oy sitten samalla periaatteella, ettei sielläkään ole väliä, jos he näiden kilpa-ajotoimintojensa ja muiden ohella sitten vähän polttaa kumia yöllä, niin naapureista 5. Tämä on aika huolestuttava juttu, että tämmöinen yritys voi tosiaan kannustaa läheisiään ja niin poispäin, varsinkin nuoria ihmisiä siihen, että heidän ei tarvitse piitata mistään ympäristön luvista. Ja myöskin se, että tämmöisen yrityksen johto ei tiedä sitä, mitä ympäristölupaan kuuluu ja mitä ei kuulu, niin se on erittäin huolestuttavaa. Ja nyt näitä asioita en voi täydellä varmuudella vielä sanoa, koska asia ei todellakaan ole vahvistunut ihan faktaksi, mutta mulle itselle tämä homma on semmoinen, sanotaan 95% varma, mutta toki sanon tämän oletuksena vasta tähän kohtaan. Mutta, haluan kertoa sen, että jos te aiotte tehdä yhdessä tai erikseen, Soralike Lehtovaara yksinä aikoo tehdä näitä rikoksia ja rääkätä naapureita, tai sitten he haluatte tehdä yhdessä niitä näiden hyvävelikaverien kanssa, niin se ei tule onnistumaan. Ja tässäkin tapauksessa siis nyt ei kerrottu nimiä, mutta
mikäli tämä öinen poppimusiikin soittaminen ja koneen kierrätys ja tämmöinen metelöivä toiminta siellä Soralike Lehtovaaran alueella jatkuu, niin silloin mä tuon ihan täältä Oili Jaloseltakin henkilöiden nimet ja mikä on heidän suhteensa tähän asiaan ja niin poispäin. Toivotaan, että siihen ei tarvi mennä, vaan nämä ihmiset sekä nämä nuoret ja muut, jotka siellä käyvät näitä asioita tekemässä, me luomassa, ja sitten heidän läheisensä aikuiset käsittävät sen, että he ovat menneet liian pitkälle ja heidän kannattaa nyt ihan järkevästi todella miettiä vähän, että et sä voi mennä sinne aamuyöllä viikonloppuna me luomaan. Kyllä se kuuluu ihan ympäristölupaan. Mutta jos te haluatte mennä sitä kautta, että aletaan levittää sitten teidän tiedot, niin sekin toki sopii kyllä minulle ja tälle kanavalle. Mutta tässä oli tämmöistä alustavaa juttua. Tämä on vähän tämmöinen niin kuin ensitieto asiasta. Tässä ei ole nyt mitään täysin varmaa, enkä väitä näitä sataprosenttisesti faktaksi, mutta halusin tuoda näitä tietoja ennen kaikkea näiden häiriköiden kannalta, niin heidän on hyvä ymmärtää, että nämä asiat tulevat selviämään aivan täsmälleen jokaisen henkilön nimen asti. Eli ette te pysy salaisuutena tämä teidän öinen häiriköinti siellä. Se ei pysy salaisuutena, se tulee julki. Sitten voidaan pohtia oikeudessa sitä ja muuta, että kuin sallittua mikä ja kuuluuko se ympäristölupa. Mutta se on varma, että julkiseksi tämä tulee, mikäli se ei loppu. Ja tämä video osalta ei muuta kuin paljon kiitoksia, kun olette tullut mukaan ja pysynyt mukana. Ja ei muuta kuin se on morjes ja nähdään seuraavalla videolla.